Opetushallitus on jakanut lukuvuodesta 2008-2009 lähtien valtion erityisavustusta koulujen kerhotoiminnan kehittämiseen, josta myös Ylitornion kunta on saanut oman osansa. Kerhotoiminnalla pyritään siihen, että jokaisella lapsella olisi mahdollisuus ainakin yhteen, esimerkiksi liikunnalliseen kerhoharrastukseen läpi koko perusopetuksen. Tavoitteena on saada kerhotoimintaan mukaan myös niitä lapsia ja nuoria, joilla ei muutoin olisi mahdollisuutta harrastaa säännöllisesti. Valtakunnallisena tavoitteena on, että koulujen kerhotoiminta tulee olemaan merkittävä osa koululaisten arkea sekä keskeinen tukijalka lapsen turvallisen ja kokonaisvaltaisen kehityksen matkalla. Ylitornio toimii myös aktiivisesti valtakunnallisessa kerhotoiminnan kehittämisverkostossa yhdessä 12 muun kunnan kanssa. Ruotsin kerholla on jo 4 vuoden perinteet. Kerho järjestetään kerran viikossa ja oppilaita kerhossa on noin 15. Maija. Pääsiäiskoristelu. Niin. Pääsiäiskoristelu tai pääsiäisaskartelu. Nyt tule hakemaan täältä vuoron perään, käytte hakee servetin, viette jollekin kaverille ja toivotatte, annatte ja sanotte, että glad påsk. Meillä tämä Ruotsin kerho on periaatteessa luokilta 3-6. Toki joku on aloittanut jo ensimmäisestäkin luokasta. Ja tämä menee ihan leikkimielisen kerhon periaatteella. Meillä ei ole läksyä, kirjoitetaan vähän, mutta pelataan bingoa ja lauletaan, leikitään. Ja ensi viikolla me lähdetään käymään taas Ruotsin puolella. Ollaan käyty sitten siellä aikaisemminkin, tehdään yhteistyötä Övertorneo Centralkoulun alakoulun kanssa. Erityisryhmää eli toimintakerhoa on järjestetty 3,5 vuotta. Olepa hyvä. Samanlaiset, niin voit tuohon tehdä toisen viereen sitten. Jätäpä tuolla sisälle sinne korttiin. Eli meillä on tämmöinen toimintakerho, erityisryhmän toimintakerho ja meillä on aina välissä kokkausta ja liikuntaa ja askartelua ja vähän erilaisempaa, että ei ole joka kerta samaa. Meidän lapsille tämä kerhotoiminta on siinä mielessä minusta hyvää, että ne saa uusia aikuiskontakteja ja oppivat työskentelemään erilaisten ihmisten kanssa ja oppivat ottaa ohjausta vastaan useammanlaisilta aikuisilta ihmisiltä, eli sosiaalisia kontakteja uusia. Ja vähän lapsilta kyselty, että mitä haluaisi tehdä ja sen mukaan ollaan sitten tehty. Mutta mikä on se kerho, jossa päästään urheilemaan, leikkimään sekä pelaamaan Nintendo Wiitä? Liikuntakerho! No niin, eli ensin aivan normaali viesti, eli hiihtämällä tuo oma joukkueen tötsä ympäri, ei ole väliä kummalta puolelta. Hiihdetä takaisin ja sitten kosketatte seuraavaan, niin seuraava saa lähteä. No täällä saa aika monipuolista liikuntaa ja kaikki on ihan mukavaa. No pelataan sählyä ja meillä on voimistelua ja hiihetään, juostaan, luistellaan, jalkapalloa, pesäpalloa. Ja no voimistelu on mukavaa ja hiihtokin on ihan mukavaa ja luistelu. Se on sillä hyvä, jos on nälkä, niin sopii välipalaa. Joo, se on aina koulun jälkeen heti välipalaa. Mites teillä menee, kuljetteko te tuossa Jussin bussissa vai? Mie kuljen. Joo, tosiaankin kokoaikaisena kerho-ohjaajana työskentelen tuossa, eli tehtäviin kuuluu liikuntakerhojen pito käytännössä ja sitten kerhotoiminnan suunnittelu, kokonaisuudessaan kerhotoiminnan suunnittelu ja siihen liittyviä järjestelyitä. Jussi-bussi kuljettaa niin koululaiset, välipalat kuin kerhotarvikkeetkin. Myöskin kun tämä bussi tuli käyttöön, niin toimenkuvahan kuuluu tietenkin tästä bussista huolehtiminen ja tähän liittyy, eli jos jotakin huoltojuttuja tai peseetystä ynnä muuta vastaavaa, niin sekin liittyy tietenkin, kuuluu toimenkuvaan sitten. Sitten tietenkin vähän seuraalla, että mitenkä kerhot pyörii, paljonko käypi porukkaa ja sitten tietenkin tiedustella välillä palautekyselyä pitää porukalle, että minkälaisia kerhoja voitaisiin järjestää, että mitä ei vielä ole. Omaan liikuntakerhotouhuun liittyy niin välipalojen hakua tietenkin ensinnä, välineiden keräämistä, mitä tarvitaan päivän kerhossa, niin sitten tietenkin suunnitella vähän, että mitä kerhossa päivällä touhuttaa ja
Eli nyt sitten tästä lähdetään koululta ja kerho ohi, ja nyt lähdetään viemään sitten lapsia kotia päin. Ja tässä sitten sitä mukaan aina lähimpänä asuva jääpi ensimmäisenä. Ja jaha, kuka se tähän jäikään sitten? Ovi auki ja Iidako se tähän jäi? Joo, Iida se taisi olla. Joo, minä jäin. Käsityökerhossa on syntynyt muun muassa legendaarinen suursuosikki Ritsa Pyssy. Pikkusen varokaapa ja tästä otetaan niinku konekivääri hommalla ja lähdetään laukas sen tuosta sitten. Mikä tässä kerrossa on mukava? Onko saa pinna pertää näiden puitten kanssa? Sama juttu. No se ritsapyssy oli aika mukava, mitä me tehtiin. Sitten veetään sieltä, niin se lähtee tulemaan sen. Ja Omi pani vähän järjessä, se lentää aivan sarjassa sitten tuolta niin, mutta kun koloan tuossa, niin meillä oli semmonen 10 pistettä, 5 pistettä, semmonen laatikko tuolla kaukana ja täältä sitten katsottiin, että kuka sai parhaat pisteet ja tammuttiin täältä määrätyn matkan päästä. Turvallinen matkassa tietenkin, että lasit päässä ja tämmöiset, että katsottiin. Turvallisuus ennen kaikkea. Sivuhommana yksi seksiä siellä hyllyäkin tuolla ja aina kun saapi tehtyä, niin mä annan tehdä pikkuhomma, niin hyllyn välillä, jos tuntuu, että energia löytyy, niin mikä ettei. Energia löytyy ja se käytetään hyödyksi vai mitä pojat? Osana koulujen kerhotoimintaa Ylitornion kunnassa on tarjolla yrittäjäkerho. Kerho on tarkoitettu yläkouluikäisille ja siinä tarjotaan perustietoa paitsi yrittämisestä, myös sijoittamisesta ja talouden hallinnan perusteista. Tavoitteena on myönteisten yrittäjyysasenteiden kehittymisen tukeminen, yrittäjyyteen kasvaminen ja keinojen löytäminen oman elämän hallintaan ja hyvinvointiin. Keskeisenä osana yrittäjäkerhon toimintaa ovat myös tutustumiskäynnit paikallisiin yrityksiin ja alan toimijoihin. Betonivalmisosia valmistava YBT Oy on esimerkki paikallisesta menestystarinasta. Pääkonttori sijaitsee Ylitorniolla, mistä yhtiö on saanut alkunsa vuonna 1958. Yhtiön kantavana ajatuksena on toimia kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti. Ja tätä toiminta-ajatusta noudattaen yritys on mukana myös koululaisten kerho sekä kummikoulutoiminnan tukemisessa. Meillähän on ollut suus, että isä on ollut yrittäjä ja pappa on ollut kans yrittäjä, että veressä kulkee ja mielestä hommaa minun mielestä ja kiinnostus kyllä. Että. Onko ollut mielessä joku tietty ala yrittäjänä? No isännällä on semmoinen siivousfirma ja kiinteistöpalvelu, niin no sitä voisi jatkaa, mutta semmoista me varmaan jatkaisin sitten. No, minä olen miettinyt, että ei tiedä vielä tulevaisuutta, mutta nyt että tämän peruskoulun jälkeen lukioon ja sen jälkeen katsoa, että ehkä graafinen ala tai sitten tämä rakennuspuoli. Oletko sä oppinut jotain uutta tällä tutustumiskäynnillä? Joo, että yrittäjyys pitää olla positiivinen asenne ja että reilulla pelillä mennään, että mukava oli tulla käymään täällä. Täytyy sanoa, että näin niin kuin maallikkona monesti ajatellut, että betoni on semmoista tylsää. Ja se on vain harmaata massaa, mutta täällä kun vähän vilkaisee, niin näyttää, että kyllä se taipuu aika moneksi ja on näyttävä. Tämmöinen kerhotoiminta, niin tämä on kaikista parasta, että silloin. Ja kunnasta tosiaan silloin asiantuntemusta ja muuta, niin Ylitornion kunta, niin sitä ei voi kyllä muuta kuin kehua, että se on niin yrittäjäystävällinen viimeisen päälle ja kaikissa mittauksissa kanssa, että se on ja onhan meillä semmoinen paikkakunta niin on, että eihän tämän parempaa paikkaa ole elää, asua ja yrittää.